Se on morjens. Tervetuloa mukaan kolmosvaihdeohjelman pariin. Ensimmäiseksi matkustamme lumiseen Kuusamoon. Vierailimme rallimestari Juha Kankkusen ajokoulussa. Juha Kankkunen, nelinkertainen maailmanmestari, olet eläkkeellä rallimaailmasta, mutta näitä työhommia et ole vielä lopettanut. No ei, kyllä sen verran ajamisesta tykkää ja muuta. Ja tämä on just semmoista sopivaa, että en mä kyllä enää mitään kilpaa lähde ajamaan, mutta tässä saa just semmoinen sopivasti ajaa. Ja hyvillä autoilla ja kurvailla, niin se pysyy mieli ihan virkeänä. Ja kyllä sitä touhuu vaan yllättävän paljon tuntuu olevan, vaikka eläkkeellä on, niin kiireempi melkein. Silloin tiesi aina, että mihin ralliin ja mikä aikataulu oli, mutta nyt kun pitää sinkoilla vähän joka suuntaan, niin aika kiire kuitenkin. Juha Kankkunen, Driving Academy. Avaa vähän, millaista kokonaisuudesta on kysymys. Joo, me on parikymmentä vuotta nyt jo pyöritetty ja yleensä meidän toiminta-aika on se 2 kuukautta, eli helmi-maaliskuu on ne parhaat. Ja ajetaan pelkästään talvella. Mielenkiintoista hommaa ja mulla on erittäin hyvät kouluttajat ja pojat hoitaa. Ja kaikki täältä on missä suin lähtenyt, niin silloinhan me on saatu jotain hyvää aikaisemmin. Avaa vähän teidän asiakaskuntaa. Osa on tietenkin täältä kotisuomesta, mutta toisaalta myöskin ympäri maailmaa tulee asiakkaita. No joo, kyllä. Siis okay, kotimaiset asiakkaat on. Meillä on 2 hyvää yhteistyökumppania. Autojen parissa on Audi ja sitten tuo rengasvalmistaja Continental. Niitä he tuo omat ryhmänsä aina vuosittain ja niin se kattaa, sanotaan semmoisen reilun kolmanneksen meidän asiakaskannasta vuosittain. Ja sitten ulkomailta tulee sitten ympäri maailmaa. Taitaa tänäkin vuonna kauimmat tulla tuolta Australian Uus-Seelanti suunnalta. Mutta ei taida olla semmoista maanosaa, mistä meille ei olisi asiakkaita tullut. Te olette valinnut tänne ajokouluun nelivetoiset Audit. Miksi juuri ne? Audi nyt on, se on sekä meille mieluinen tuote ja sitten niin lähinnä se, että Audi Finlandin henkilöiden kanssa ollaan saatu yhteistyö tässä jo kohta 10 vuotta siinä. Ja me toivotaan ainakin omalta puolelta, ettei se näköpiirissä ole päättymässä ja yhteistyö on ollut hyvin hedelmällistä molemmin puolin. Mitä Juhaltakin on kuullut, niin Audi nelivetotekniikka ja kaikki se on uranuurta ja siinä on ollut sekä moottoriurheilussa että sarjatuotantoautoissa, niin se on niin kuin aika selkeäkin ratkaisu siitä, että siinä mielessä ollaan onnellisia, että Audi on meille yhteistyökumppanina. Millä tavalla tämä teidän yhteistyönne on aikanaan alkanut? No kyllä se on aikanaan alkanut silloin noin 10 vuotta sitten ja tiedettiin, että tällaista toimintaa Juha on täällä niin kuin omien joukkojen kanssa pitänyt ja hyvää mainetta kiirinyt ja aikaisemmin ollut Volkswageneita ja Bentleyitä ja tämän tyyppisiä tuotteita ja me huomattiin, että tällaiselle talviajokoulukonseptille on ihan selkeä tilaus suomalaisten asiakkaiden joukossa ja siitä se keskustelu lähti, että mitäs jos jotain viriteltäisiin yhdessä ja nyt on ihan hyvin viritelty, kun kohta 10 vuotta mennyt. Tällä hetkellä ajokalustona, itse asiassa ollut pari vuotta jo, tai viimeiset pari vuotta, niin Audi A3 Quattrot ja automaattivaihteistolla ja tehokkailla bensiinimoottoreilla riittävästi melkein 200 heppaa tuonne jäälle, niin siinä on niin kuin riittävästi, mutta se ei ole niin kuin kuitenkaan yli. Eli asiakkaat saa semmoisen niin kuin kivan ajoelämyksen siitä, että pääsee hyvässä opissa kokeilemaan niitä nelivetoautoja ja sitten se on niinku mielekästä eikä liian vaikeaa ajettavaa. Ja sitten se bensiinikäyttöinen auto on niinku tässä ollut kaikista niinku käyttökelpoisin juttu, kun aina puhutaan siitä kulutuksesta, niin meillä on sähköautojakin nyt ajossa ja aikaisemmin ollut hybrideitä kokeiltavana. Ja niistä sähköautoista voi sanoa, että kun ne kuluttaa ihan samalla tavalla sitä polttoainetta tai sähköä, kun niillä ajetaan vähän rivakammin tuolla sitten, niin se tankki tyhjenee aika nopeasti, niin ollaan todettu, että tämä on käytännöllinen ratkaisu. Millainen teillä on tämmöinen ajopäivän perusohjelma?
No perusolma lähdetään niin ajaan aamulla 9:00 alkaen ja riippuu aina tietysti asiakasryhmistä, välillä on ihan niin kuin one to one koulutusta, eli on yksi asiakas per yksi kouluttaja. Yleensä se on aina kaksi asiakasta yhden kouluttajan kanssa yhdessä autossa. Ja meidän vahvuus on sitten se, että me räätälöidään aina se ajo-opetus tavallaan sen asiakkaan taitojen mukaan, että ei tarvitse miettiä, että jos on ihan ensikertalainen alkaja, niin sitten lähdetään ihan niin kuin sieltä perusteista liikkeelle ja sitten taas joku voi olla kokeneempi, niin sitten mennään siitä sitten naksu kerrallaan nopeammin ja haastavampiin harjoitteisiin. Ja kello 16 saa kajataan ja väliä tietysti rytmitetään. Tämä on niin kuin välillä on aika haastavaa ihmiselle, ketä jännittää alkuun. Ehkä huomataan, että on rystyset valkoisena, hartiat krampissa. Otetaan pikkutauko, annetaan aivoilla vähän aikaa miettiä, sisäistää sitä, mitä kouluttajat tuo radalla on sanonut ja sitten taas takaisin jälleen. Et se on niin kuin hieno nähdä, että kuinka ihmiset oppii sen päivän aikana. Et alkuun kaikkia jännittää. Mutta sitten päivän päätteeksi niin hartiat rupeaa rentoutua ja sitten ajaminen lähtee sujusta tosi makeasti. Tänään teillä oli vähän erikoisempi asiakasryhmä, että on tämmöisiä nuoria kilpa-autoilijoita. Joo, huomasi heti, että kun aamulla aloitettiin, niin jätkät tulee formulapuolelta, niin se vauhti ei huimaa yhtään. Että ehkä niin kuin mitä jouduttiin sitten alkuun painottaa, jarrutusmatkan pituudet täällä jäällä. Et jos me mennään tuossa satasta, niin se ei niin kuin jätkille tunnu mistään, mutta sitten tänään vielä tuonne pikkusen loskanen tuo jään pinta, niin se voi yllättää se jarrutusmatkan pituus. Ja siinä oli pojilla taas paljon opeteltavaa, että lukee tavallaan sitä jäätä. Et me koitetaan hakea nyt sieltä tuommoista puhdasta uraa, missä me saadaan nasta jäätä vasten, ettei missään nimessä mennä siihen loskan päälle. Näillä sitä katoa pidetään radan kympissä. Autot ja Audit on tänä päivänä täynnä erilaisia avustimia. Osataanko me niitä käyttää? No se just, että niitä ei, monikaan ei ole päässyt niitä kokeilemaan. Ja mehän ajetaan niin kuin aika pitkälti sekä että näkee, mitä ne avustimet tekee. Mutta ajetaan myöskin sitten kokeillaan kokonaan ilman. Ja sporttiasennolla, että näkee, mitä on se ero. Kun niitä, jos ei niitä avustimia ole käytössä, että sitten joutuu kyllä ranteilla tekemään aika paljon enemmän töitä, mutta se on aina kiva niin kuin verrata, niin kuin, että kyllähän ne hienoja vehkeitä on. Kyllä mä jos ajan itse, niin jos en tuolla jarralla nyt, mutta muuten siviililiikenteessä, niin kyllä mulla on kaikki avustimet päällä. Ei niistä koskaan mitään haittaa, kyllä ne niin hienosti käyttäytyy tänä päivänä, ja, niin kyllä ne hyviä vehkeitä. Sä näet vuositasolla ison määrän erilaisia autoilijoita ympäri maailmaa. Mutta jos ajatellaan meitä suomalaisia, niin minkälainen se ajotaito tänä päivänä on? No tietysti suomalaiset ja yleensä skandinaavit, niin se on niillä verissä. Kyllä ne osaa, ne joutuu ajamaan monenlaisissa olosuhteissa ja nimenomaan talvikeleissä, niin kyllä ne osaa niin kuin verrattuna just näihin aasialaisiin niin selkeästi paremmin heti jo siitä lähtöä. Mutta tietenkin aika paljon suomalaisikin käy ja ne käy monta vuotta peräkkäin ja juuri sen takia, että ei tuolla tien päällä enää oikein pysty kokeilemaan mitään, mutta täällä pystyy kuitenkin kokeilemaan vähän erilaisia juttuja. Niin kyllä meillä on paljon ihan ammattikuskejakin, jotka käy kouluttautumassa ja muistelemassa niin kuin sitä vanhoja. Kyllä se suomalaisille heti palautuu se ajaminen, kun ne käy, että ICC:n näiden Drivers Clubinkin miehet, niin, jotka ajaa ministereitä ja merkkihenkilöitä ja muita, niin he käyvät aina silloin tällöin, niin kuin, että sanoo, että on kivaa käydä vähän kokeilemassa niin kuin, ja verestämässä muistoja. Että ainahan se on, vaikka mäkin olen ajanut 2,5 miljoonaa kilometriä kilpaa, niin silti jotain uutta oppii aina. Että kyllä se kertaus on vaan se opintojen äiti kuitenkin siinäkin hommassa. Päivän päätteeksi asiakkaalla on mahdollisuus päästä nelinkertaisen maailmanmestarin kyytiin vähän tuommoisen nopeamman Audin kanssa. Joo, meillä on aina, mulla on nyt tänä talvena on e-tron GT, joka on 500 hevosvoimainen suurin piirtein ja vähän kovemmat renkaat. Niin mä otan mielelläni kyytiin ja mä näytän, että miten se nyt noin suurin piirtein pitäisi ajaa, että se on mielekästä ja mukavaa. Ja kyllä ne kaikki on siitä hirveästi tykännyt, se on kuitenkin semmoinen pikkuporkkana sinne mukana. Mikä on se palaute, mikä yleisesti tulee?
No yleisin palaute se, että ihmiset saa niinku rohkeutta ja luottoa. Ja sitten niinku paras palaute, mitä on niinku useita saatu tässä vuosien mittaan, asiakkaat kun tullut uudemman kerran, niin on sanonut, että hei, et teidän nopeilla mä pelastin henkeni tai perheen hengen. Et just viime viikolla tuli yksi kaveri, joka sanoi, että tuli hirvi vastaan tai hirvi hyppäsi tielle. Ja sanoi, että tuli niin selkäytimestä, kun oli täällä treenattu, että mitenkä tehdään esimerkiksi tuonne jarruväistö. Ja sehän on tietysti niin kuin meille se paras palaute, mitä voi tulla, että kun ihmiset sanoo, että sitä konkreettisesti on ollut hyötyä. Autovieraana on tällä kertaa todellinen tähti yleisurheilun huipulta. Hyvät naiset ja herrat, Leo-Pekka Tähti. Millaista on sun ensimmäiset tämmöiset autoiluun liittyvät muistot? Varmaan kun menin autokouluun ja isä opetti ajamaan mut autoa. Me oltiin hommattu siihen aikaan sellainen Mazda 626, vuosimalli 87 muistaakseni. Siitä sitten ruvettiin isän kanssa luukuttamaan ja hän opetti mut ajamaan. Sain sitten ajokortin. Insi meni ensimmäisellä läpi. Se oli hyvä suoritus. Ne on ehkä ensimmäiset muistot tietenkin. Ja sitten se tietynlainen vapaus, sitten, kun sai sen ajokortin, niin olihan se hieno fiilis. Jos ajatellaan autolla ajamista ja sitä ajokortin ajamista, niin millä tavalla sun autossa nämä hallintalaitteet poikkeaa tavallisesta autosta? Joo, no ne on pyritty rakentamaan semmoisiksi aika tavallaan simppeleiksi käsihallintalaitteiksi. Yleensä asennetaan Suomessa muutama paikka, ketä ne asentaa. Käsihallintalaitteet ja toimintamekanismi on aika yksinkertainen. Nykyisessä autossa on tai oikeastaan kaikissa mun autossa on aika sellainen simppeli se käsihallintalaitteet, että niinku eteenpäin kun työntää, niin on jarru ja vetää taaksepäin, niin on kaasu. Tai sitten kaasu on näin tai jarru on noin. Siihen tulee niinku sellainen, hauskasti sanottu, sellainen niinku apukeppi sen ratin viereen ja se kytketään sitten sinne polkimiin. Simppeli, aika paljon elämää helpottava laite. Sä ajat vuositasolla aika paljon Suomessa ja ulkomailla. Millaista kilometrimääristä puhutaan? Parhaimmillaan mulla on Suomessa tullut noin 40 000 kilometriä. Kyllä aika kovia määriä on. Tietenkin kisamatkat ympäri Suomen on kisaamassa ja treenileirit Suomessa myöskin. Ja Espanjassa taas kun on ollut, niin pelannut koripalloa, niin siellä sitten taas koripallotreenit oli niin kuin 70 kilometrin päässä. Ja sitten kun sen tekee 5-6 kertaa viikossa, niin kyllä niitä kilometrejä kertyy aika paljon. Kysyy vähän mielenlujuuttakin välillä, että onko tässä mitään järkeä. Tuntuu, että suurin osa ajasta, treeniajasta menee autossa istuessa. Mutta aina ajaminen on ollut mulle semmoinen tosi luonteva tapa. Mä oon useasti ajanut esimerkiksi auton Suomesta Espanjaan ja takaisin. Tein nyt tämmöisiä roadtrippejä ja nyt viimeksi olin tässä vähän aikaa sitten Norjassa. Ne oli pohjoismaiset mestaruuskisat ja ajon auton tuonne Oslon Lilleströmiin ja sitten lähdin sieltä kisojen jälkeen, sitten kun kausi päättyi sinne, niin Pohjois-Norjaa ja Kilpisjärvelle ja sitten laskettelin sieltä takaisin Etelä-Suomeen. Sä oot hätäinen kaveri ja maailman nopein ratakelaaja, mutta millainen heppu oot autoratissa? No silloin kun tehtiin kirjaa, tehtiin musta, niin siinä taitaa olla joku maininta, että Leo-Pekalla on hieman raskas kaasukäsi. se ehkä kertoo osan minkälainen tapa mulla on ajaa. Et tavallaan mä haluan, että se niinku automatka sujuu sujuvasti ja ehkä niinku ripeästikin tietyllä tavalla. En ole mikään kaahari missään tapauksessa enkä näin poispäin, mutta en ole myöskään mikään jonon perällä ajaja. Että kyllä kun ohituspaikka tulee, niin sitten mennään. Et se on niin kuin mun tapa ajaa. En ole kyllä ikinä kuullutkaan, että joku hirveästi ainakaan pelkäisi mun kyydissä. Me suomalaiset
yleisurheilun seuraajat tunnetaan sinut tämmöisenä väkevänä Toyota-miehenä. Kerro vähän nykyisestä autostasi. Oikeastaan niin tullut yhteistyökumppanuuden kautta Toyota valikoitunut tämänhetkiseksi autoksi. Ja mielelläni todellakin niin ajelen Toyotalla, koska tässä on sellainenkin tarina taustalla, että Toyota lähti silloin, kun Tokio paralympialaiset oli, niin ne lähti globaalisti tukemaan paralympialaisia nimenomaan paralympia edellä eikä olympiakisa edellä. Ja nyt tämä yhteistyö jatkuu Pariisiin samalla tavalla ja sitä kautta mulla on sitten niin kuin, Toyota RAV4 itsellä alla ollut muutaman vuoden jo ja olen ollut kyllä tyytyväinen siihen autoon ja liikkuu hyvin maantiellä ja tarpeeksi tilava myöskin, että mahtuu hyvin niin kuin omat tavarat siihen sisään ja omaan käteen sopiva auto, että on tosi tykästynyt kyllä. Formula 1-veneilijä Philip Roms harrastaa kelkkailua. Moottorin käsittely auttaa kovassakin ajossa. Tänään puhutaan RVS-käsittelystä, mutta avaa vähän tätä kokonaisuutta. Mikä tämä RVS ja RVS-käsittely oikein on? Me muodostetaan RVS-käsittelyllä koneen sisäisille metallipinnoille, jotka on tekemisissä toisen metallipinnan kanssa, eli missä on pintojen välissä liikettä, eli kitkaa, niin me sinne saadaan muodostettua uutta keramipintaa, joka on kitka-ominaisuuksiltaan alkuperäistä pintaa parempi, eli se on sileämpi. Ja sen takia siellä on sitten vähemmän kitkaa jatkossa ja sitä myötä sitten koneen sisäisiä tai vaihteiston sisäisiä energiahäviöitä on vähemmän. Et öljyllähän me ei varsinaisesti tehdä mitään, vaikka me öljyyn aine suurimmassa osassa tapauksista lisätäänkin, mutta sille öljylle itsellemme ei tehdä mitään. Millä tavalla tämä käsittely käytännössä tapahtuu? Helpommat tapaukset on noin nelitahtimoottorit, jossa aine lisätään pienin välein polttomoottorin öljytilaan ja sitä myötä sitten öljy kuljettaa sen aineen sinne, missä sitä kitkaa on ja siellä aine sitten reagoi metallin kanssa. Ja vaihteistossakin yleensä menee, että laitetaan siihen öljyn sekaan ja sitten laitetta käytetään. Kaikissa tapauksissa laitetta täytyy käyttää jotakuinkin sen oman käyttötapansa mukaisesti jonkin aikaa. Jossakin tapauksessa se käsittelyn hyödyn saaminen saattaa kestää pitkäänkin, että meillä on joitain tapauksia, että vaihteistoissa autojen perissä on saattanut mennä jopa 2000-3000 kilometriä ennen kuin on sitten huomattu, että hei, nyt siellä tapahtui jotakin. Yhtäkkiä huomataan, että jokin sivuääni, joka siellä on ollut, niin onkin sitten hävinnyt. Millaisissa olosuhteissa tuon käsittelyn voi tehdä? Luoko talvi jotain vaatimuksia sinne puolelle? No kyllä se sen verran luo, että tuossa kun käsittely tehdään, niin tuotteiden pitäisi olla ennen sitä käsittelyä huoneen lämpöisiä. Että se öljy, mikä siellä on mukana, joka on vaan ihan apuaine siinä, että se ei ole se varsinainen, se mikä sen taian niin sanotusti tekee, niin se menee jäykäksi ja sen takia sekoittaminen voi olla hankalaa. Ja sitten tuolla kakstahtipuolella kelkkojen pitäisi olla sitten ollut säilössä tai ainakin, että meillä on kanisterista laitettua polttoainetta, että siellä saattaa sitten tulla joita ongelmia, jos meillä on oikein kylmissä olosuhteissa ollut polttoaine ja sinne sekoitetaan sitten meidän tuote, jossa on öljyä mukana, niin se saattaa jäykistyä siellä ja sieltä saattaa sitten tulla joitain negatiivisia juttuja väliaikaisia, mutta että niin kuin sen verran, että lämpöä pitäisi kuitenkin olla pikkusen. Te olette tehneet RVS-käsittelyn myöskin noihin kilpamoottoreihin, kilpalaitteisiin. Millä tavalla se hyöty näkyy siellä puolella? RVS-käsittely näkyy sillä, että bensaa kun syötetään sylinteriin, niin se palaminen, mitä meillä tapahtuu, on paljon puhtaampaa.
Eli sillä samalla bensan määrällä saadaan enempi tehoista koneesta ulos. Sä oot RVS:ää käyttänyt autoissa ja veneiden moottoreissa ja myöskin kelkoissa, niin kuinka kauan se vaikutus voi kestää? Autoissa puhutaan, että se vaikutus on noin 100 000 kilometriä. Kilpaveneessä ja kelkoissa, kun me ruuvataan koneita auki käytännössä joka ajokerran jälkeen, voi sanoa, niin aina me tehdään seuraavalle ajokerralle aina uusi käsittely, mutta periaatteessa aina sen yhden koneen avaamisväliin niin se kestää hyvin siellä koneessa. RVS on ennen kaikkea taloudellinen hyöty, eli huoltovarmuus ja polttoaineen kulutus paranee RVS:n kanssa huomattavasti. Nyt on aika laittaa menopelit kesäkuntoon. Seuraavaksi tutustumme autotarvikkeiden maailmaan. Auton sisätilojen puhdistus on melkein yhtä tärkeää kuin auton pesu ulkopuoleltakin. Tutustutaan vähän erilaisiin auton sisätilojen puhdistusaineisiin. Sieltä löytyy nahan puhdistukseen omat aineet, hajunpoistoaineet, verhoilun puhdistusaineet ynnä muut. Käydään vähän niitä läpi tässä jaksossa ja katsotaan, minkälainen vaikutus saadaan aikaan tällaisten vanhempien autojen sisustoihin. Auton sisätilojen puhdistukseen on aika monta erilaista tuotetta. Me keskitytään tässä kohdassa nyt ehkä enemmän sitten tähän uuteen turtlavaksi tuotteeseen, mikä on Spot Clean -puhdistusaine. Tällä saadaan kaikki tahrat, mitä sinne autoon on tullut, olkoon se sitten kahvitahra, ruokatahra, ketsuppitahra tai mikä vaan, niin poistettua. Tässä on myös se hyvä, että on vaahtova koostumus ja mitään harjaa ei tarvita, eli mikrokutuliinalla pyyhkiminen sitten riittää. Se, mikä tässä on kolmas hieno asia, niin on se, että tämä poistaa myös hajuja. Eli jos sinne on sattunut jäämään esimerkiksi koirasta jääneitä tuoksuja, ehkä just siitä ruuasta saatettu syödä siellä tai muuta, niin roiskunut jotain, niin tahrat ja hajut lähtee helposti pois. Erittäin helppokäyttöinen fiksu tuote. Tutustutaan tarkemmin tähän Turtlevaxin Power Out Letter Cleaneriin, eli nahanpuhdistusaineeseen. Tämä on vaahtova puhdistusaine ja tämä on erittäin tehokas, mutta hellävarainen nahkapinnoille. Tässä tulee mukana sitten harja, mikä helpottaa todella paljon sitä pinttyneen ja muutenkin niin kuin värjäytyneen nahan puhdistamista. Eli todella helppokäyttöinen. Jos ei harjaa halua käyttää, voidaan myös mikrokuituliinalla pyyhkiä sitten pois. Tästä samasta sarjasta löytyy myös sitten matoille, niin kuin kumimatoille lähinnä, ja sitten verhoilulle oma tuotteensa. Eli silloin kun kumimatot likaantuu paljon ja verhoilu menee tosi likaiseksi, niin se on ihan samanlainen tuote kuin tämäkin. Eli erittäin helppokäyttöinen, harja tulee mukana ja poistaa samalla myös pikkusen hajuja. Eli jos sinne on sattunut jäämään jotain hajuja, saadaan ne myös sieltä pois. Turtlevaxin sisätiloille on myös sitten tämmöiset liinat olemassa. Tämähän on todella helppokäyttöinen myös. Eli tässä meillä on nyt nahkaliina. Ja tämä on hyvinkin riittosa ja selkeä käyttöinen tuote. Eli täältä purkista otetaan liina, pyyhitään lika pois nahkapinnoilta ja se on siinä. Tämä puhdistaa ja suojaa samalla sen pinnan. Eli enää siihen ei tarvitse mitään ylimääräistä laittaa sen jälkeen. Myös tästä samasta sarjasta, eli näitä Turtlevaxin liinoja löytyy myös sitten esimerkiksi lasille. Sitten sieltä löytyy yleisliina, millä pystytään puhdistamaan verhoiluja, mattoja. Ja sitten sieltä löytyy ihan vinyylipinnoille, eli koelaudoille ja muille, mitkä on sitten kiiltävä tai matta. Todella fiksu sarja, helppo käyttää. Ja varsinkin se, että säilyy autossa hyvin, eli pystytään pitämään siellä auton takakontissa tai sitten hanskalokerossa. Kolmas vaihde palaa viikon kuluttua. Seuraavassa jaksossa tapaamme muun muassa Skoda Motorsportin päällikön. Siihen asti, hei hei!